No hei, tervetuloa tähän meidän merkkien jakotilaisuuteen. Tämän tilaisuuden hän on järjestänyt sekä Tehyn aluetoimisto että Sairaanhoitajaliiton Satakunnan piiriyhdistys. Meillähän on tapana aina jakaa nämä meidän merkit, jotka tavallaan kertoo, että me kuulutaan tähän suureen tehyläiseen joukkoon ja sairaanhoitajien joukkoon, niin vähän juhlallisemmin aina. Mä Tehyn puolesta toivotan teille oikein paljon onnea ja toivotan teidät tervetulleeksi todellakin tähän suureen hoitohenkilökunnan joukkoon. Vaikka te valmistutte aikana, jolloin tuntuu siltä, että työpaikkoja on vaikea saada ja ei elämä näytä ehkä niin valoisalta, mutta meidän alueella on se, siinä mielessä mukavaa, että teillä on kuitenkin, mä uskon aivan varmasti jo aivan piankin mahdollisuus saada tällaisia lyhyitä työrupeamia ja sitä kautta päästä kiinni tähän uuteen ammattiinne. Meillä työttömyys keskimäärin on noin 50 päivää, 60 päivää ja sehän on aika lyhyt aika tänä aikana. Ja jos mä oon seurannut noita edellisiä valmistuvia ryhmiä, jotka tässä laman aikana on valmistuneet, niin aika mukavasti kaikki kuitenkin ennemmin tai myöhemmin on sijoittuneet. Ja mä toivon, että kun te tuutte terveydenhuoltoon töihin, niin te katsotte avoimin silmin ympärillenne, luotatte tähän omaan koulutukseenne ja luotatte omaan kokemukseenne. Se, miten te koette, että on oikein tehdä, niin sen mukaan teidän tulee toimia. Älkää kloonautuko meihin vanhoihin konkareihin, koska ei me aina välttämättä olla oikeassa. Ei me olla ammattijärjestössä oikeassa, eikä me olla välttämättä siellä työelämässä. Mekin ollaan ehkä jo urautuneita ja teillä on uusi koulutus. Te olette 4,5 vuotta taivaltaneet tätä koulutietä ja varmaan teillä on jotain annettavaa myös meille vanhemmille. Mutta se on tärkeää, että te ammattikuntana pidätte yhtä ja että tehyläisinä pidätte yhtä. Koska sillä tavalla ammattijärjestö on tavallaan niin kuin väline vaikuttaa tähän meidän todellisuuteen niin työelämässä kuin muutonkin, ja käyttäkää sitä välinettä, mutta käyttäkää sitä omilla ehdoillanne ja tulkaa mukaan. Meitä kaikkia tarvitaan. Ja kaikki, mä tiedän, että sairaanhoitajat on yleensä innostuneita oman työnsä kehittämisestä, koulutuksestaan ja ammattikäytäntönsä kehittämisestä, ja yksin sitä on aika vaikea tehdä, mutta yhdessä me pystytään vaikuttamaan todella. Ja myöskin yksilöinä. Ja maailma muuttuu niin nopeasti ja työelämä muuttuu kaiken aikaa. Ja varmaan 10 vuoden päästä sairaanhoitajan työtäkään ei tehdä samalla tavalla kuin on tehty tähän asti. Sitä voidaan tehdä hyvin monella erilaisella tavalla. Ja olkaa mukana siinä muutoksessa ja ohjatkaa sitä muutosta. Älkää antako se jyrätä itseenne. Älkääkä jarruttako, koska jarruttamalla me ei saada mitään aikaa, mutta muutosta ohjaamalla niin ehkä pystymme vaikuttamaan oman ideologiamme pohjalta ja ammattimme eettisten periaatteiden pohjalta. Ja tuon Tarjan kanssa me jaetaan teille nämä merkit, mutta mä voisin kertoa teille hiukan näistä merkeistä ja sitten Tarja sanoo muutaman sanan. Sairaanhoitajamerkkihän on vanha. Ja tämä viimeinen versio on vuodelta 1966 ja se on Ulf Erikssonin tämmöisen taiteilijan suunnittelema. Tehymerkki on vuodelta 1986 ja se on Tuula Kuparin suunnittelema. Ja näitä ammattijärjestömerkithän kertoo siitä, että te olette järjestäytyneitä sairaanhoitajia, että te kuulutte tähän suureen sairaanhoitajajoukkoon ja tehyläiseen joukkoon. Ja näitä merkkejä kuuluu pitää sillä tavalla, että teidän pätevyysmerkki, joka kertoo teille, että olette suorittaneet sairaanhoitajan tutkinnon, eli tuo Kalevala-koru, joka teillä nyt jo on rinnassanne, niin sitä pidetään tällä vasemmalla puolella lähinnä sydäntä. Ja sitten sen jälkeen, tuo pätevyysmerkki on tavallaan se arvokkaampi merkki. Ja sitten näitä ammattijärjestömerkkejä pidetään siinä järjestyksessä, kuten haluatte, että aika usein sairaanhoitajat pitää näin. Ja on tärkeää, että nämä merkit on oikein päin, koska tavallaan mä näen, että meidän pitää kunnioittaa niitä, jos me niitä kannetaan.
Ja tässä sairaanhoitajan merkissähän on tällainen heraldinen ruusu täällä keskellä, ja siinä on täällä alhaalla tämmöinen pieni nipukka, ja se kuuluu olla aina alaspäin. Että niitä ei kuulu pitää miten vaan. Ja näitä molempia merkkejä voidaan pitää myöskin sellaisissa tilaisuuksissa, jos te olette sairaanhoitajaliiton tilaisuudessa, sairaanhoitajien tilaisuudessa, onnittelemassa jotain sairaanhoitajaa tai saattamassa häntä, niin te voitte pitää tätä myöskin siviilivaatteiden kanssa tätä merkkiä. Aivan samoin kuin tätä tehymerkkiä taas sitten vastaavasti tehyn tilaisuuksissa ja tehyläisten merkkipäivinä. Et nytkin meillä Tarjan kanssa kummallakaan ei tätä merkkiä ole, ja se ei ole oikein, meillä pitäisi olla nämä merkit, mutta mä ainakin tuppaan unohtamaan, kun on kiire. Eli näin. Satakunnan sairaanhoitajayhdistyksen hallituksella on aina tapana ollut muistaa sitten jokaisesta sairaanhoitajaryhmästä, joka valmistuu, niin tämmöistä nuorta valmistuvaa sairaanhoitajaa, jonka te olette niin kuin ryhmässä saanut valita sitten, joka on osoittautunut ryhmässä tämmöiseksi ryhmähenkeä kohottavaksi ja on sitten niin kuin tämmöinen, että varmaan tulevassa työssä sitten ehkä tähän järjestötoimintaankin suhtautuu sillä, että haluaa hoitaa toisten asioita ja olla aktiivisesti ajamassa asioita. Ja te olette valinneet nyt sitten tästä ryhmästä sairaanhoitaja Päivi Saaren. Ole hyvä ja tuu hakemaan. Eli näin, ja nyt me jakaisimme teille nämä merkit. Kiitos.
kaikki sai merkkinsä ja oikkauksia. Okei, mä todellakin toivotetaan teille oikein paljon onnea ja nyt on tää virallinen osa tästä tilaisuudesta saatu loppuun, eli vietetään mukavaa iltaa.